Täältä saapuvat Finlandia-ajon ohjastajat podiumille hakemaan Vermon muistolahjoja. Ensimmäistä kertaa Vermossa tänään kilpaa ajaa Adrian Colcini. Tervetuloa, välkommen till Vermo. Björn Goop, moninkertainen Finlandia-ajo osallistuja kuskin pukilla. Tämä on jo 10. kerta Björnille, kun hän ajaa kilpaa Finlandia ajossa. Santtu Raitala. Raitala on mukana 6. kertaa ja hän on kertaalleen kisan voittanut. Ja nuori herra Juuse Magnus, viimevuotinen voittaja Stolte Shown kanssa, 2. kertaa Finlandia ajossa mukana. Alessandro Cocciajoro, 6. kertaa mukana. Jorma Kontio, hänellä on kaikkien aikojen eniten Finlandia ohjastuksia. Tämä on jo 28. kerta, kun Jompe kilpaa ajaa Finlandia ajossa. Ari Moilanen, 14. kertaa mukana. Ja sitten odottelemme vielä Daniel Weiersteeniä sekä Iikka Nurmosta. Nurmoselle tämä on 6. kerta ja Weiersteenille ensimmäinen kerta, kun hänet nähdään Finlandia ajossa. Ja Örjan Cheeström laitettiin jalkamieheksi. Annetaan iso käsi. Örjan Cheeström saapuu sieltä. Santtu, kurkataan tuonne kameraan päin. Otetaan yksi haastattelu per maa, eli sinä saat edustaa nyt suomalaisia tässä jutussa. Terve! Moi moi! Miltä maistui prätkäkyyti? Kyllä se maistuu oikein hyvältä, ei mitään heikkoa. Ja tietysti se, että vauhtia kun on enemmän, niin sitten ne pääsee fiilikseen. Mutta kyllä nuo äänet jo miellytti, että keli on ihan miellyttävä tämmöiseen prätkälajolla hommaan. Okei, et ole omaa moottoripyörää vielä hommaamassa? No en. Mä luulen, että siinä enemmän on helpompi kuin on kyyvissä, niin ei tule mitään vahinkojuttuja siinä. Tänään sitten Global Withdrawalin kyydissä viimevuotinen 3. Ja tässä on ollut kysymysmerkkejä aika paljon hevosen yllä. Mitä itse tuumit päivän kisasta Withdrawalin osalta? No lähtöasetelmat on hyvät ja kyllähän siinä kohtaa, kun lähdetään tämmöiseen lähtöön mukaan, niin ei niitä kysymysmerkkejä enää silloin saa mielessä olla. Ja kyllä sillä on taitavat taustavoimat, mitkä varmasti tietää sen, että hevonen on iskukykyinen tänään. Mitä toivot tänään Vermon hienolta yleisöltä? Kannustusta voittajalle joka tapauksessa ja jo koko osallistujaporukalle, että on äärimmäisen hieno lähtö Vermossa ja näette paljon hienoja hevosia, niin nauttikaa siitä, että näette niitä. Varmasti näin. Ja Iikka Nurmonen tyylikkäästi myöhässä sieltä viimeisen prätkän kyydessä myöskin paikalle. Jatketaan Adrian Colcinin kanssa. Adrian, viskati tähän där kamera. Hei, välkommen till Vermo. Stort tack. Hur känns det? Första gången i Finlands National Arena. Ja, det är fint. Jag gillar att vara här. Du har Daniel Daily Day idag i Finlandia ajo. Vad tycker du om chansen? Jag tycker att det är ett svårt lopp för honom. Det är en väldigt fin häst och kan väldigt mycket. Men jag hade behövt ett bättre spår om jag skulle tro att det skulle vara en riktigt bra chans. Ja, men mycket fin häst är han. Ja, det är en väldigt klassig häst och riktig power i honom. Men idag blir en värdemätare för både oss och hästen. Välkommen till Vermo. Tack så bra. Adrian Colcini ensimmäistä kertaa tänään kilvan ajossa Vermossa. Ja Julia Cocciajoro, jos otetaan hänet vielä sitten tänne podiumille, hän tulee Alessandro Cocciajoroa tulkkaamaan. Otetaan viimeinen kysymys Italian mieheltä ja sen jälkeen päästetään miehet hommi ja meillä on seiskavispelikin jo kohta avautumassa, mutta käännytään kameraan päin. Kamera on tuolla. Alessandro Cocciajoro ohjastaa hevosta nimeltä Catulo Jet, jonka omistaa Nikola Jokic, eli maailman paras koripalloilija. Onko hän ollut tänään yhteydessä miehen kanssa? Hai già parlato con Nicola oggi? No, poi ha perso la partita stanotte, ancora non l'ho chiamato. Chiamerà dopo la corsa. E tänä yönä hän hävisi tota peliä, niin vielä ei ole nyt puhuttu, että nyt on vähän tämmöiset. Selvä, toivottavasti siitä kuitenkin nousee mies tappio alhosta. Mitä hän ajattelee Katulojetin mahdollisuuksista tänään? A chance. Si. Eli hyvä mahdollisuus. Joo, just näin. Loistavaa. Hyvät ystävät, Chilström, Kontio, Moilanen, Juuse, Raitala, Coop, Colcini, Cocciajoro ja Iikka Nurmonen. Onnea matkaan Finlandia-ajoon!
Puoli seitsemän maissa tänään järjestyksessä 45. Finlandia ajoi 110 000 euron ensi palkinnolla. Ja tässä ovat gladiaattorit, jotka hyppäävät näiden arvottomien huippuhevosten rattaille tänään ja tulevat tänä järjestämään meille takuulla erittäin kiihkeä ja mielenkiintoisen näytöksen. Euroopan parhaita hevosia on tänään saatu Vermoon, Euroopan parhaita ohjastajia on tänään saatu Vermoon. Kiitoksia paikalle tulosta, kiitoksia siitä showsta, jonka meille järjestätte kello 18.30 maissa. Finlandia ajoi.